Talent Manager Erika Kankkunen, millainen yritys Moval Oy on? Moval Oy on kotimainen startup-alan yritys. Toimitaan vahvasti IT-alalla ja palkataan ja etsitään IT-alan senioriluokan konsultteja. Millä alueella yrityksenne toimii? Me toimitaan maantieteellisesti koko Suomen alueella ja myöskin tietenkin houkutellaan meille kansainvälisiä osaajia maailmalta. Millaisia työtehtäviä teillä on tällä hetkellä avoinna? Meillä on tosi monipuolisia työtehtäviä IT-alalla tällä hetkellä auki ja tarjolla IT-alan senioriluokan konsulteille. Eli hyvin laidasta laitaan löytyy pilvipuolen asiantuntijatehtäviä, SAP-konsultteja tarvitaan ja ihan testaajia, Java-koodareita ja niin poispäin. No mitä vaatimuksia teillä on näihin töihin? No pääsääntöisesti tietysti kun puhutaan tämmöisistä kovan luokan asiantuntijatehtävistä, niin me edellytetään vähintään 5 vuoden vankkaa osaamista siltä osa-alueelta, mitä se kyseinen tehtävä koskee. Ja hyvin semmoista vahvaa asiantuntijuutta sitten siihen tehtävään. Nämä avoimet työpaikat, niin missä ne fyysisesti sijaitsevat? Pääsääntöisesti sijaitsevat pääkaupunkiseudulla, mutta meillä on myös sitten asiakkaita, jotka toimii esimerkiksi Tampereen alueella, Oulussa, Jyväskylässä, eli myös sitten muuallekin päin Suomea on tarvetta kuin vain pääkaupunkiseudulla. Millaista persoonaa tai tyyppiä haette näihin tehtäviin? Me haetaan hyvin semmoista itsenäiseen työhön pystyvää, haluavaa, kykenevää henkilöä, joka toimii tosiaan sitten konsultin roolissa siellä meidän asiakasyrityksessä ja pystyy olemaan asiantuntija sille asiakkaalle. Eli siellä on monesti sellaisia tilanteita, että asiakasyrityksestä puuttuu juuri se tarvittava osaaminen, niin silloin sinne hankitaan se konsultti meidän kautta ja silloin konsultilta tietenkin odotetaan sitten sitä vahvaa asiantuntijuutta, näkemystä, kokonaisvaltaista niin kuin näkemystä yrityksen tilanteesta. Eli hyvin sellaista henkilöä, joka on tottunut yksin työskentelyyn isossa yrityksessä ja ottaa sitä vastuuta ja roolia siinä omassa osaamisalueessaan. Katsotaan Movalin työntekijän mietteitä omasta työstään. Richa Shavada, please tell us about your work. What do you do? I'm working as a senior test automation developer with Moval and working as a consultant with one of the most important client, Ericsson. Basically, my role includes manual testing, automation testing using different latest tools, and also being part of some deployments. And whenever there is a urgent requirement of some issues, I also take care of that part. Could you describe your typical workday? Yeah, basically this is the Corona situation ongoing. So all of my colleagues and I usually work from home these days. So most of the time when I usually start my day with morning tea or coffee, and I usually start at work around 8 a.m. And we have daily meetings for daily stand-up meetings, which starts around 9. And usually we talk to each other in the meetings regarding our previous day work routine and the current ongoing work for whole day. And I normally start to check my calendar after the meeting that what we have to plan for the whole day. And usually I talk to my colleague that what should be the plan for the day, rest of the day. And when we decide on some work, and we divide that these kind of tasks should be handled by not by the same person, so that the work can be going smoothly the whole day. And most of the time we also have many meetings, and apart from those meetings I continue to do my work. Yeah.
What kind of a career path have you had? So what is your history work-wise? Well, I have worked around 8+ years in the IT industry. So previously, I also worked as a freelancer and handled many US-based clients. So basically, I have kind of different kind of I have worked with different kind of companies, and my role included to deal with different automation job and test automations and manual testing. So in Finland, it's quite different when I started working with mobile, but my role is basically the same. Well, how has it felt like working in mobile? Well, as we all know that the Finnish work culture is quite smooth and work life is quite balancing. So I really like to be with mobile. It's a kind of pleasure to work with mobile as a senior test automation developer, because when I started to work here in a mobile, I typically felt like I thought like it will be a different culture, just like other countries, but it is quite smooth. The culture is very friendly, and whenever I try to reach someone in the mobile team for any of the queries, and they kind of revert me back so quickly. So it's just in no time I get my responses. And other than that, like basically, I'm working here with Ericsson. So as a client, I'm kind of in the team when we have coffee meetings or something. Once in a week, I am in touch with mobile, and the rest of the time I'll be working with Ericsson only. But whenever I feel like there is something, some query or some question comes up, then I immediately reach to my Ericsson or mobile team, and I get response back. So I'm quite satisfied as a team member here. What do you like best in your work? Well, I have so many things, mostly which I like here. For example, honesty, teamwork, colleagues, cooperation, and understanding nature. But the most important thing, which I would say is required for individual as an employee, that someone should learn and grow in a company. So the most important thing which I like here is like I get a platform to learn and upgrade and myself, and it's kind of growing for individual as well and as a company. Well, how do you feel about your employer? Is there something that you want to say to those who are applying for mobile? Yeah, like I said, Mobile is an excellent Finnish service consulting service company, and who believes in providing value to the customers, and also believes in assurance providing the high quality services to their customers, and also providing the candidates in the same manner. So it's definitely a good choice to work with mobile. And I would say if you are planning to work with mobile in future, you should research about the company a little bit, that what kind of candidates they are looking for. And also when you are applying for a particular role, then you should have those skills. You should provide the service with 100% good quality. Yeah. Richa Shavada, thank you very much for the interview. Welcome. Erika Kankkonen, millainen palkkaus Movalilla on ja onko teillä jotain työsuhde-etuja? Joo, etuja löytyy ja palkkausmalli on sellainen, eli me neuvotellaan sitten näiden palkattavien asiantuntijoiden kanssa ihan henkilökohtaisesti aina nämä palkkausasiat, eli käydään henkilökohtaiset palkkausneuvottelut jokaisen kanssa, että ei mennä TESin mukaan ollenkaan, että sopimuspalkoista puhutaan. Ja toki meillä on sitten niitä etuja, kuten tuossa mainitsinkin, eli nämä tietysti tyypilliset edut, eli liikunta, kulttuuri, edut löytyy, lounasetu myös. Ja sitten tarjotaan yksityinen työterveys ja siihen liittyvä vapaa-ajan vakuutus, joka kattaa sitten tarvittaessa sairaskulut ja muut.
Mistä Movalin työpaikkailmoitukset löytyy? No ne löytyy tällä hetkellä useista työpaikkaportaaleista ja sitten tietenkin meidän nettisivuita, LinkedInistä ja sosiaalisesta mediasta. Millaista palautetta olette saaneet teidän rekrytoinneistanne? No, ollaan saatu tosi hyvää palautetta. Meillä on tehty työtyytyväisyyskyselyä, joka on antanut meille loistavat tulokset tuossa viime vuoden loppupuolella. Ja sitten rekrytoinneista ollaan saatu tosi huikeaa palautetta, että vaikka ei ole tullut valituksi, niin kuitenkin prosessi on hoidettu sitten laadukkaasti loppuun saakka. Miksi kannattaa hakea juuri Movalille töihin? Me ollaan pieni, ketterä startup ja meillä on todella mukava ja välitön ilmapiiri. Meillä on ilo ja helppo työskennellä ja me tuetaan meidän konsultteja kaikessa mahdollisessa ja pidetään läheiset ja lämpimät välit meidän konsultteihin. Ja meillä niin kuin hommat toimii ja meillä on omistajat mukana tässä meidän toiminnassa ihan joka päivässä tekemisessä, niin heillä on myös tosi selkeä näkemys siitä, mitä Movalilla tapahtuu, niin meillä todella niin kuin ihmiset viihtyy ja vaihtuvuutta meillä ei olekaan ollenkaan. Erika Kankkunen, kiitos haastattelusta. Kiitos.